Tervetuloa rakkaat ystävät Martin ja Mirjan matkassa ohjelmaan. Ajattelin tähän ihan aluksi lukea vanhan virren. Se on jo tuossa 1790 lastenvirsi. Mutta se on virsi, joka on soinut meidän kouluissamme, kodeissamme vuosisatojen ajan. Mutta ehkä viime vuosikymmeninä, ei niin usein. Ja se on tämä tuttu ystävässä lapsien. Katso minun pieneen. Minne käynkin maailmassa, sinä olet hoitamassa. Onni täällä vaihtelee, taivaan isä suojelee. Ota Jeesus rakkahin, suojaas kotikallehin. Siunaa äitiä ja isää, heille elinpäivää lisää. Ystävässä lapsien pietäs siunaa ja auta holhoten. Pidä meitä turvissas, Jeesus armohelmassa. Suojaa sulje isänmaamme, jolta kaiken lahjaksaamme. Johda Jeesus rakkahin, meidät taivaan kotiin. Arvaat varmaan, minkä vuoksi olen halunnut tällä kertaa aloittaa tämän meidän yhteisen ohjelman tällä lasten virrellä. Me olemme kaikki olleet hyvin järkyttyneitä se, mitä on tapahtunut Vantaalla koulussa. Joku pieni lapsi on saanut ja on elämä niin pimentynyt, että on halunnut lähteä surmaamaan ystäviään. Ja kaksi pientä tyttöä on nyt sairaalassa, toinen erikoisen huonossa kunnossa. Kun teemme tätä ohjelmaa, niin he ovat vielä molemmat elossa. Ja niinpä haluaisin tuoda meille kaikille, sinulle sinne, joka katsot tätä ohjelmaa, ja meille täällä, ja myöskin sinne meidän TV7 toimintaan, suurena esirukouksena, erikoisesti juuri tämän kosovalaisen tytön, joka ei tiedä, että mihinkä suuntaan hänen vointinsa kehittyy. Ja mä ajattelin tässä, kun olemme Martin kanssa, niin Martti, voisimme rukoilla nyt näiden tyttöjen puolesta sekä myöskin sen pojan puolesta, joka teki tämän raskaan pahan teon. Joo, Isä Jeesuksen nimessä me tuomme nämä tytöt, jotka ovat siellä lastensairaalassa. Erikoisesti tämän kosovalaisen tytön, joka on huonossa kunnossa. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, sinä, joka rakastat lapsia yli kaiken, ja sanoit, että älkää estäkö heitä tulemasta minun tyköni. Niin Herra, me tuomme nämä lapset sinun eteesi tässä ja nyt. Kosketa heitä niin, että he paranevat, että heistä tulee vielä koululaisia. Heidän ruumiinsa ja sielunsa ja henkensä paranee. Sitä me pyydämme, rakas Pyhä Jumala. Ja mä rukoilen tämän pojan puolesta, joka meni niin pimeään, että hän otti aseen ja ampui nämä koulutoverinsa. Mä rukoilen hänen puolestaan, Jeesus rakas, ja hänen perheensä puolesta. Sinä tiedät ja tunnet kaiken. Johda asioita niin, että tämä päättyy vielä semmoisiin tilanteisiin, jossa tulee kunnia sinun nimellesi. Jeesuksen nimessä, amen. Minä rukoilen myös sitä, että tämä surullinen asia Jumala voi kääntää niin kuin tulevia polvia ajatellen vielä voitoksi, niin että tämä kansa havahtuu, että mitkä ovat ne Jumalan peruspylväät, ovatko ne perheet ja lasten osalta murrettu. Ja kun me tiedämme, että näin on tapahtunut, niin olkoon tämä kääntykö niin, että Jumala voi muuttaa tämän vielä sellaisiksi jopa lasten ja nuorten herätykseksi, niin että lapset saa sen aseman ja arvon oikealla tavalla vanhemmiltaan ja perheet suojellaan niin, että perheestä tulee vahvoja, jotka rakentavat oman ja lastensa elämän sille pohjalle, jonka Jumala on asettanut. Mä rukoilen sitä, että sellainen kirkkaus alkaa tulla siihenkin
perheeseen, josta jotka ovat tämän surun uutisen saaneet ja heidän monet lukuisat omaisensa ja ystävänsä. Kiitos Herra siitä, että me emme voi muuta tehdä kuin Jeesus, auta heitä, jotka nyt surevat. Anna heille lohdutusta niin, että he vielä jonain päivänä saisivat jollain tavalla voimaa ja ymmärrystä antaa jopa tälle tekijällekin niin anteeksi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä annat paljon anteeksi niille, jotka itse antavat toiselle anteeksi. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Näiden järkyttävien ja tilanteiden ja asioiden keskellä, mitä tänä päivänä tapahtuu. Sitä ei tapahdu vain täällä Suomessa, se tapahtuu kaikkialla maailmassa. Lapset on kaikkein heikoimpia, jotka joutuvat kaikista eniten kärsimään. Joo. Oli sitten sota tai oli riitaa tai oli mitä muuta hyvänsä. Niin meidän on todella tärkeää suojella ja varjella kaikkia niitä lapsia, jotka kuuluu aina siihen meidän elämämme piiriin. Ja osoittaa heille rakkautta, että he saavat tuntea turvallisuutta. Joo, tässä nimenomaan professori Puolimatka on kirjoittanut kirjan näistä, mitä hyvin laajasti käsitellään näitä asioita, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Mutta yksi sellainen vihollisen hyökkäyskohde on ollut perhe. Mm. Ja sitten myöskin nämä, että mies on mies ja tyttö ja poika on poika. Kaikki nämä asiat ovat nyt, jotka iskeytyvät perheeseen. Ja perhe on se rakenne, joka Jumala on luonut tähän maailman peruspylvääksi. Ja nyt sitä peruspylvästä on murrettu ja jopa mennyt niin, että se on jo tällä hengellisellä kentällä saanut tehdä tuhojaan ja jatkaa sitä. Ja sen tähden meidän rukous pitää nyt kohdistua siihen, että Jumala armossaan toisi herätyksen tähän maahan, että se kirkkaus, Jumalan kirkkaus pääsisi sammuttamaan ja palaisemaan sen pimeyden, joka väistyy aina kun Jumalan kirkkaus tulee. Tämä on sellainen, kun olen näitä ohjelmiakin tehnyt ja havainnut, mitä katsojat, niin kuin, mitkä ovat heidän päämurheensa, niin kyllä ne lähtee siitä, että Jumala on siirretty syrjään. Mm. Näin on, ja sähän olet tehnyt nyt näitä ohjelmia eri ihmisten kanssa. Joo. Sä oot tehnyt. Kyllä, joo, mulla on ollut hyvin sellaisia, muun muassa tuo mieheksi ja naiseksi hän heidät loi, sitä on paljon katsottu. Ja sitten myöskin Aki Kangasmäki, joka oli 27 minuuttia kuolleena. Eilen teimme sitten siitä tunnin ohjelmaa, tulee muistaakseni 28. päivä huhtikuuta. Ja sen otsikkona oli, että vaaran hetket ja alaotsikkona Suomi neito vai tynkä Suomi. Tämä tarkoittaa sitä, että kun hän oli 27 minuuttia kuolleena, hän kohtasi Jeesuksen. Ja hän pääsi keskustelemaan Jeesuksen kanssa ja Jeesus sanoi, että Suomessa on vain 2% sellaisia, jotka ovat koko sydämisesti uskovat häneen. Ja se tarkoittaa sitä, että Jumala ei loputtomasti voi tätä sietää, vaan tuomio on tulossa. Mutta Jeesus oli sanonut, että hän on vahvistava Suomen itärajalla olevia enkeleitä, niin että se muuri säilyy. Mutta on toinenkin vaihtoehto. Jos kansa ei nyt nöyry ja ota vastaan häntä pelastajana, vapahtajana, niin hän sallii, että Venäjän osassa, eli itäpuolella, Venäjän kartta ja Suomen kartta menevät päällekkäin. Ja mä siinä ohjelmassakin jo sanoin, että niin paljon kuin mä nyt ymmärrän Raamatusta ja Jumalan ääntä on kuullut, niin nyt on Jumala todella tosissaan. Ei ole enää aikaa ihmetellä ja odottaa ja katsoa, että no odotellaan mitä tapahtuu.
se tapahtuu sitten, kun Jumala sen sallii, mutta sellainen oli, tuli ja Jeesus sieltä itseltään, ei keneltä tahansa. Joo, ne on vakavia asioita ja tällä tavalla mä oon ymmärtänyt, että sä oot saanut semmoisen taakan myöskin. On, kyllä, kyllä, siis on todellakin tullut suuri taakka siitä, että kun katsotaan sitten, mitä tapahtuu nyt Ukrainassa, Venäjällä, sitten Lähi-idässä, jossa esimerkiksi USA, joka on ollut Israelin varmin tukija kaikessa, nyt sekin pylväs horjuu. Ja ollaan sellaisessa riskin tekijässä, niin kuin tässä taisi olla pari viikkoa sitten, luin Valko-Venäjän peitentin sanovan, että he valmistautuvat kolmanteen maailmansotaan. Ei se ole ihan kuka tahansa, koska se on läheinen yhteys myös Putinin. Mun täytyy sanoa, että mä olen kyllä sydän itkenyt siitä luopumistilanteesta, mikä nyt on, ei ainoastaan Suomessa, mutta puhutaan nyt ensisijaisesti Suomesta. Joo. Hyvä neuvo on kyllä se, että nyt täytyy pysähtyä, mennä polville ja kysyä Herralta, mitä minä voin tehdä. Koska tämähän tarkoittaa silloin sitä, että koska Jumalalle ei ole mieleen jumalattoman kuolema, hän haluaa, että ihmiset pelastuu ja vapautuu kaikista näistä. Mutta eivät he voida, jos he eivät ole kuulleet. Niin, se on, jos ei kukaan kertonut heille, että Jeesus on ainut nimi, jossa ihminen voi pelastua. Ja nyt tämä on se valtava rukousaihe, jota todellakin pitää meidän kaikkien niin kuin tehdä. Ja ihan aito vierellä, missä tahansa kohtaa ihmisiä, niin Jumala antaa viisautta. Meillä on ajatus, että me halutaan kysyä, että tunnetko sinä, onko nämä asiat sulle kiinnostavia. Varmaan Jumala antaa siinä neuvoja aina tilanteisiin. Mutta että jos me olemme velttoja, niin näin ei tapahdu. Ja sitten jos ajatellaan, mennään seurakuntatasolle, niin tuossa niin kuin yhdessä kirjoituksessa, se niin kuin lähinnä seurakuntiin, kuitenkin tuleva Herran kirkkaus lasketaan näin vain niihin seurakuntiin ja uskoviin, jotka seuraavat häntä koko sydämestä, mielestä, sielusta ja voimasta. Nyt voidaan kysyä, onko seurakunnan tilanne tällainen. No ei ole, jos maassa vain 2% etsii Herraa. Me ollaan nyt niin lähellä sitä 0 pistettä, että jos me ollaan hetken aikaa siellä, niin voi mennä, että ovi kiinni. Minä en tunne teitä. Että kyllä nyt on niin kuin sellaiset totiset paikat. Ja mä uskon, että sitä varten Jumala on TV7 synnyttänyt, että meidän juuri tähän aikaan, että me voimme vapaasti puhua tästä, koska jos ei olisi itsenäistä televisiokanavaa yksityistä, niin missä minä voisin mennä kertomaan mitään näistä? Kukaan ei kuulisi. Nyt mun ei tarvitse kysyä heiltä, kun mä tiedän, että se tuska on Jumalasta tullut ja hän sen kanavan kautta vie sen koteihin. Ja mä oon niin kuin jotenkin ajattelen, että nyt herätys on alkamassa, en tiedä vielä keväällä, mutta viimeistään syksyllä. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että silloin sitä ennen on, että ihmiset aidosti etsivät Jumalaa ja nöyrtyvät, niin Jumala laskee herätyksen tähän maahan. Meidän tulee sellainen voimallinen herätys, niin että kaikki niin kuin ymmärtävät, että miksi minä en aikaisemmin tätä ymmärtänyt. Mutta nyt minä ymmärrän ja nyt mä teen. Ja mä uskon, että sen jälkeen ensi vuonna se leviää koko aina Israelin asti. Mä uskon näin. Ja monet tulevat tätä kautta niin kuin uskoon, mutta sitten toinen vielä, kun puhuttiin äsken näistä lapsista, kun mä tein tämän Aki Kangasmäen kanssa niin kuin sen toisen jakson, joka on numero 498 arkista, niin siinä ihan viimeisellä sekunnilla se sai suoraan ilmestyksen siitä, että pienet lapset tulevat olemaan niitä, jotka rukoilevat sairaiden puolesta
ja sairaalat alkavat tyhjentymään. Eli Jumala laskee juuri näiden lapsen mieleen ja ymmärrykseen suoraan antaa, niin kuin, ottaa yhteyden. Ja lapsi on juuri sen takia, että lapsilla on sydän puhdas ja viaton. Nyt vanhemmat ikäluokat, meihin on tullut kaiken näköisiä rasitteita ja se yhteys ei ole silloin, mutta lapsilla on kirkkaat silmät ja ne tietää, mitä hän rukoilee. Ja sain yhden esimerkin itse asiassa. Tänä aamuna eräs mies soitti minulle, että oliko se 8-vuotias tyttären tytär. Hän haki sitä koulusta ja yllättyi siihen, kun tämä tytär kysyi, että onko se hänen tätinsä, onko se vielä sairas sillä tavalla, mikä se on ollut sellainen vakava sairas, mutta pitkäkestoinen, niin tämä isoisä sanoi, että kyllä se vielä jatkuu. Niin hän oikein kuule sanoi, ja nyt me rukoillaan tämän tädin puolesta. Niin. Ja kuule, ne lähti sellainen oikein lastenut oikein vahvasti rukoilemaan sitä. Ja sitten se oli sitten jo kysynyt vähän myöhemmin, onko tapahtunut mitään muutosta. Mm. Mutta se aito usko ja halu niin kuin olla, ei häntä ole sillä tavalla siihen valmennettu. Tämä osoittaa vaan, että nämä ajat saattavat olla lähellä, jollain pienet ja nuoret aikuiset alkavat. Kyllä, ja siitähän on paljon jo ollut aikaisempinakin vuosina on puhuttu siitä, että tulee lasten ylle tämmöinen herätys. Ja näin varmasti on, ja me uskomme siihen, ja haluamme sen takia siunata lapsia. Ja nyt jos mennään tähän meidän muuhun ohjelmatuotantoon, niin nythän vihdoin viimein meille tulee tämä superkirja, 12 uutta jaksoa, ja sitä on odotettu. Mä muistan silloin, kun oli tämä korona-aika, niin siellä isät soitteli, että milloin saadaan lisäjaksoja superkirjaan, koska silloin lapset paljon katsovat, tietysti kun ei voinut olla ulkona eikä muualla, niin nyt voi ainakin sanoa, että nyt superkirja, uudet jaksot, että vihon viime me olemme saaneet luvan, että me saamme niitä alkaa käyttämään. Mutta jos niin puhuttiin lapsista, niin ehkä tämä onkin oikea aika. Niin. Nyt niin, siellä aivan. On halukkuutta ja sitä jaetaan sitten arkistosta. Aivan, joo. Ja sitten sillä tavalla on niin kuin hirveän mukavaa ja riemullista. Äsken mainitsit siitä Israelista ja siitä, että siellä on kovat ajat. Ja mä jotenkin ajattelin tuoda tämän Aki ja Niina Liimataisen kirjan, joka on meillä ollut jo myynnissä, tämä on kakkososa. Mutta tässä Aki ja Niina kertovat siitä, kuinka he ovat olleet tämmöisessä juutalaistyössä. Ja siellä he kahden lapsensa kanssa kulkevat ihan uskonvaraisesti sinne, mihin Jumala aina heitä lähetti Israelin maassa ja juutalaisten keskuuteen. Ja jotenkin mä ajattelin, että tämä on niin kuin sillä tavalla rohkaiseva kirja, että koskaan evankeliumin levittäminen, se ei ole turhaa. Eikä Jumalan sana ei koskaan pala tyhjänä. Se aina tekee sen, mitä varten se on lähetetty. Ja niinpä mä suosittelen tätä kirjaa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kaikin puolin. Tätä on myöskin ykkösosa, mutta tämä juutalaistyötä työssä, kun he ovat olleet, niin tämä on hyvin mielenkiintoinen siinä. Ja sitten mä tietysti uusi Kristiina-lehti ilmestyi ihan nyt tässä eilen, ja näin ollen mä on ilo tässä myöskin näyttää tätä lehteä ja kertoa, että voit tilata ja voit ottaa yhteyttä ja katsoa nettisivut ja kristiina.tv7.fi, niin Kristiina-lehti tv7.fi, niin sieltä löytyy sitten ne, miten pääset tähän tilaajaksi tähän lehteen. Suosittelen lämpimästi. Miten Martti, sulla onko jotain sanottavaa tähän Akin ja joo, siis ja kyllä joo, olen tunnen heidät hyvin ja kyllä niin kuin täytyy sanoa, että ihmettelen, miten paljon heillä on näitä lainausmerkissä sattumuksia. Ei ne ole sattumuksia, ne on Jumalan kanssa yhteistoimintaa, mutta se on ihan ihmeellistä, miten Jumala johdattaa. Ja se, että se ei ole helppo tuo juutalaisten evankeliointi, koska heillä on vielä tämä
peite päällä niin, että ne eivät halua kuulla Jeesuksesta, vapahtajasta, joka kyllä on tulossa jonain hetkenä sitten, kun peite otetaan pois. Mutta niin, joku on sanonut mulle, että ei juutalaisia pidä evankelioida, kun se peite on otettu pois, vasta sitten evankelioida. Mutta taas toisaalta ei, Raamatussa ei ole sanottu missään, että kaikille se pitää kertoa Jeesus, eikä siinä sanota paitsi juutalaisille. Vaan se on kaikille, ja onhan messiaanisia juutalaisia sentään aika paljon tullut. Ja se on kuitenkin meidän tehtävä. Ja varsinkin kun Israel on tänä päivänä sellaisessa puristuksessa, että ei ole koskaan ollut, niin meidän täytyy siunata heitä ja rukoilla, ja me voimme kertoa oman uskomme perustan. Niin. Ja he ottavat vastaan tai eivät ota, mutta että se on se meidän tehtävä. Niinhän se on vähän jokaisen ihmisen kohdalla, että aina voi kertoa sen, että mikä on se oman uskon perusta, niin se on kaikkein paras todistus silloin, kun sä kerrot sen, mitä sulle itselle on tapahtunut. Joo. Ja mitä Jeesus sulle merkitsee. Haluatko jotakin sanoa vielä Israelin työstä, ei ole näitä uutisiakaan ollut nyt? Joo, ne alkaa vasta sitten, niin kuin tavallaan, kun tämä tulee ulos, niin viikko sen jälkeen sitten. Että jonathan on parhaillaan on siellä Washingtonissa, ja tämä tässä instituutissa, jossa hän on nyt, niin kuin tai sanotaan Hudson instituutissa, jossa hän on niin kuin yhteistyökumppanin edustajana tuolla heidän kanssaan, ja tehdään yhteistoimintaa niin, että tämän Hudson instituutin yksi keskeinen asia on Israelin ja USA:n välinen toiminta. Millä tavalla toimintaa. Ja se on myöskin sellainen, joka aika pitkälle perustuu lahjoituksiin. Niin, että ne sopii hyvin tähän TV7. Ja he ovat kristittyjä nämä johtajat siellä. Eli uudesti syntyneitä Jonathanin mukaan. Eli tämä avaa meille kyllä TV7:lle niin kuin laajempaan ulottuvuutta tällä kansainvälisessä tasolla. Ja se, että nyt tällä hetkellä, niin ihan nyt voi sanoa, että näinä viikkoina on Israel on sellaisessa puristuksessa, niin kuin luin, että ei ole koskaan ollut. Eli Yhdysvaltain presidentti tai laajempikin se hänen puolueensa, niin ne ovat nyt jo uhanneet, että asetukin loppuu tai ainakin supistuu voimallisesti. No, se on nyt uhkaus, mutta vielä se ei ole ihan toteutunut ainakaan. Mutta tämä osoittaa vaan, että siellä on nyt niin iso voimat. Siellä on arabimiljardöörit tukemassa Bidenin kampanjaa, vaalikampanjaa tai luvanneet sitten, kun se on oikein aika. Ja jos sä oot rahasta kiinni, niin sä oot puristuksessa. Mm. Sä oot toisen vallassa. Ja sitten missään ei ole ollut niin suurta määrää valheita varmaan, kun on tässä Hamasin sodassa. Nyt kun siellä on menty tunneleihin, nähdään, miten brutaali se kaikki on ollut. Ja totuutta ei ole nimeksikään. Eli kyllä tässä meidän kaikkien rukousta tarvitaan nyt, että Jumala voimallisesti saisi vaikuttaa niin, että Jumalan pyhä tahto pääsee toteutumaan. Me tiedetään, että lopultahan kaikki menee niin kuin Raamatussa on sanottu. Niin. Mutta meitä on siitä huolimatta kehotettu rukoilemaan. Kyllä. Ja siunaamaan. Kyllä. Ehdottomasti. Ja se, että me saamme olla niitä esirukoilijoita, niin mun mielestä se on todella tärkeä ja arvokas asia. Ja se, että kun me siunaamme, niin me tulemme myöskin itse siunatuksi. Joo, se on oikeastaan se. Tämä parannuksen teko, se toinen aikakirja 14 lähtee, että kansani nöyrtyy. Se nöyrtyminen on se suurin este uskon tulemiselle, ja nöyrtyminen ja rukoilee. Eli rukous on se ihan avain, kun se on harras. Kyllä.
Mä ajattelin, että mä tähän loppuun voisi lukea tämän psalmi 16. Herra on hurskaan ainoa turva. Varjele minua, Jumala, sillä sinun minä turvaan. Minä sanon Herralle, sinä olet minun Jumalani. Paitsi sinua ei ole minulla mitään hyvää. Arpa lankesi minulle ihanasta maasta, ja kaunis on minun perintöosani. Eikö ihanasti sanottu? Minä kiitän Herraa, joka on minua neuvonut. Yölläkin minua siihen sisimpäni kehoittaa. Minä pidän Herran aina edessäni, kun hän on minun puolella, oikealla puolellani, en minä horju. Sen tähden minun sydämeni iloitsee ja sieluni riemuitsee, ja myös minun ruumiini asuu turvassa. Tämä on semmoinen lause, jonka mä aika usein itselleni sanon. Sillä sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan, etkä anna hurskaasi nähdä kuolemaa. Sinä neuvot minulle elämän tien. Ylenpalttisesti on iloa sinun kasvojesi edessä. Ihanuutta sinun oikeassa kädessäsi iankaikkisesti. Mikä meillä ei ole minkäännäköistä huolta, eikä tuota... Ja juuri tämä on se, mitä ajattelin, että on hyvä päättää tämänkin ohjelman, se, että meillä niillä, jotka annamme elämämme niin kuin siihen 2%, jos se tulisi vaikka 20, niin annamme elämämme, niin kaikki ne lupaukset tulevat, mitä Raamatussa on niillä, jotka ovat hänen lapsiansa ja etsivät hänen kasvojansa. Joo. Luetaan Isä meidän rukous. Lue sinäkin meidän kanssamme yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ole rakas ystävä siunattu, ja me näemme, jos Herramme sua, kuukauden kuluttua. Jatketaan eteenpäin rukouksin ja Jumalaa kiittäen. Hei hei.